sille vierelle, niille jotka on joka päivä. Noniin, holo, meikäläisen nimi on Jontoloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video ajana on joudun perjantai-vlogi. Joo, tää oli tämmönen läpälä sitten tehty kiusaaja. Ei kannata sitten innostua, että nyt mä olen hyväksynyt sen joudun nime. Tai no, en mä tiedä, oleks mä hyväksynyt, mutta tehdään nyt tämmönen läpälä ja katsotaan, mitä kiusaajat sanoo. Että tulekaan kommentteihin jotain. Jotain juttuja, kun tämä video tulee ensi esitykseksi, niin joo. En mä tiedä, miksi mä tännösen videon halusin tehdä, mutta tehdä nyt kummiski, kun kerran alurinkin. Tai sit mä, jos mä en mene tänään ollenkaan ulos, niin mä voin mennä vaikka huomenna. Huomenna tota ulos. Jos tänään on vaan tännönen sisäpäivä vaan. Ja varmana tulee tämä video tuonne chattiin. Jotain sanomista, jos he ehtivät. Joo. Tänään videot tulee johonkin aikaan, en tiedä vielä. Ensimmäiset YouTube-video tulee. Sen näkee sitten, kun mä lainaan ne tulevat. Voi olla, että neljältä ehkä tulee, jos kolme he ei kerro, koska kello on 13.15 tällä hetkellä, kun tätä videota kuvataan. Ja ihan varmana kiusaajat hyökkää tänne chattiin jotain laittamaan. Musta aina ei tunnu siltä. Milloin? Hei, mä voisin kuvata silloin tabletilla pelivideon, kun nämä videot latautuu YouTubeen, niin mä voisin kuvata silloin jotain videoa. Joo, eli tähän pian tämän päivän, en mä tiedä, niin tämän iltapäivän viimeisen video pian, ja 19-20-9 voisi ehkä kuvailla jotain lisää videoita, jos mä jaksan, niin mä sit ehkä en kuva. Minä menin video illalla, katsotaan nyt sitä sitten, että kuvanko.
Että joo. Mä kyllä halusin koko ajan tubettaa teille uusia videoita. Niin ehkä mä kuvankin jotain illalla. Katsoo mihin aikaan mä jaksan. Aloittaa vuodesta kuvailemaan jotain uusia videoita loppuillaksi, että joo. Aina ei pian tulee nämä ja aina ei noi viimeinen iltapäivävideo. En vois laittaa nämä videot, aloitan videot. 4:00 eli 16:00 tulee pitäisi ehtii tulla. Mä voisin laittaa jo ikkuna laudalle tai sitten tonne pyörävarastolla tämä puhelin. Meillä on noita videoita, kun mä laitan nämä video puhelimella lataukseen, niin mä laitan tonne pyörävarasto siksi aikaa, kun se on ladannut sitten mä kuvan yhden pelivideon. Tai kaksi pelivideoa. Katsotaan, miten tallennustila riittää. Tuossa tabletista niin kuvataan aina muutama pelivideo sen aikaa, kun tai sitten yhden pelivideon ainakin. Ja sitten kun nämä yksi pelivideo, mitä mä pistin pleikkarille latautumaan. Tää on kyllä hiras. Netti on kyllä hiras. Ja näin on. Tänään tuli sitten ensimmäinen perjantai-spesiaalivideo tehty jo. Siitä tuli 40-minuuttinen, tai 41-minuuttinen periaatteessa, mutta kumminkin. Ja jo tänään illalla tulee lisää vlogeja, mä lupaan sen. Ja sitten tulee illalla luettu toi Titanicki. Mä luulen, että paprikapannu jo häippäissyt jo tonne vanhemmille ja vanhemmille ja joo. Kun en oo kuullut enää, niin oo hänen yskäisyjä ja näin hohoja sanaa. Siinä mä epäilen, että se olisi jo lähtenyt menee. Ihme, että se ei ole minua tullut häiritsemään. Sitten kun mä olen kuvannut tabletilla pelivideoa, niin mä alan. Sitten kun mä olen saanut nämä videon latautumaan, niin heti kun mä olen saanut tabletilla video YouTubeen lataukseen, niin
Sitten mä voisin lauleskelemaan, niin kun mä olen saanut nämä videon latautua YouTubeen, niin sitten lauleskellaan ja niin poispäin. Mä epäilen, että se noin uskalla olla rohkea kiertoen jaksot loppuun joko ensi on keskiviikko tai torstai tai sitten perjantai. Tai sit se on sunnuntai, en tiedä vielä. Mut epäilen vahvasti, että se loppu just ensi viikolla, koska mä olen nyt kuvannut 24, nyt tulee 25, 26, 27, 28, 29, 36 jaksoa. Eli jos mä nyt mistään lauantai 25, sunnuntai 26, maanantai 27, tiistai 28, keskiviikko 29, torstai 30. Mä epäilen, että se on loppu torstai, koska mä laskin niin, jos mä nyt kuvan lauantaiseksi vuoden jakson, niin maanantaiseksi ja tiistai. Siksi pitäisi kuvata varmaan kahden tunnin lauluset ehkä. Kuka tietää, että joo. Juu. Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä. Eli tilatkaa kanava ja se on sitten moro. Tila, jontuloks YouTubesta se vielä vain muutama minuutti, niin sit on tilattu.